Tervetuloa CryptoTraderin Nexi-nurkkaan. Ajattelin ensimmäiseksi ohjelmaksi valikoida tämän DEX Screenerin, koska tämä DEX Screeneri on monien tuntema ja hyvin yleinen kolikko ja täällä meemimaailmassa paljon käytetty. Täältä löytyy paljon kolikoita. Mä oon asettanut tänne filterit Liquidity 7 tonnia, pari niikä 3 tunnista 24 tuntia. Tällä 3 tunnilla me varmistutaan se, että sieltä on ensimmäiset pahimmat skämmit jo häipynyt ja valitaan tältä Solanan verkko. Me halutaan Solanan verkossa tehdä kauppaa. Se on helppoa ja nopeata. Tästä löytyy listasta. Lista on ihan, tätä on täällä. Sitten jos me halutaan, niin täältä voi sitten valita kaikennäköisiä lisäfilttereitä. Mutta ei kannata ruveta overfiltteröimään, koska niitä voi sitten aukoa. On hyvä opiskella. Niin kuin näkyy, tätä listaa on täällä. Tässä on 100 kolikkoa tässä listassa. Niitä piisaa kyllä. Sitten niitä voi katsoa täältä, että opetella kaiken näköisiä. Ei nyt avata tällaista kolikkoa, se oli vähän huono, mutta vaikka tuolla ja tästä joku ja otetaan nyt tuokin vielä tosta. Ja sitten katsellaan näitä kolikoita täältä, eli kun tää on veivi 2, eli me halutaan, että se kolikko on tehnyt sen ensimmäisen pumpin. Tässä näkyy. Eli ensimmäinen hyppy on tehty. Tämä on se, mitä me haetaan. Tässä on veivi 1. Sitten ollaan tultu alas. Ja syystä tai toisesta nämä kolikot sitten herää jossain vaiheessa uudestaan. Tää on karvan yli vuorokauden. Ja sitten jos ajattelee, että katselee tätä kolikkoa, niin näyttää ihan, että ei täällä tapahdu mitään. Mutta sitten kun mennään vähän laajemmaksi näitä juttuja, nämä on sellaisia salaisuuksia, mitä ei kukaan kerro, mutta täällä on 60 pinnaa. Ja tää on vasta ensimmäinen. Voi sanoa, että on vasta vähän niin kuin ensimmäinen turvallinen paikka ostaa. Että tuolta olisi voinut ensimmäistä ylemmästä pohjasta ostaa, mutta parempi on varmistaa ja ostaa toisesta ylemmästä pohjasta. Sitten yleensä mennään yli näistä piikeistä edes ensimmäisestä, niin jos tuosta mennään ylittä, niin ainakin double bottom on ylitetty. Suuntaan lisää pullis. Sitten voidaan täältä valita, katsoa vähän, että tossa ja missä sitten voisi olla sellaisia retestejä tai rebounceja, missä voi sitten ottaa vaikka vähän voittoja kotia, mikä on aina kannattavaa. Ei jätetä sitä sen yhden kortin varaan sitä voittoa, että otetaan vaikka 20 pinnaa aina joka viivassa voittoja vastaan, mutta jos täältä laitetaan katsoa, että otetaan tästä turvallinen lähtö. Täällä on 50 pinnaa, täällä on 80 pinnaa, täällä on 100 pinnaa. Nämä on ihan, näitä löytyy täältä ihan listatolkulla. Näitä voi sitten katsoa, että noustaako tänne vai käykö niin, että tää on nyt ollut joku, ne on marketoinut hyvin ja ne on mainostanut riittävästi ja käydäänkin kokeilemaan vanhoja huippuja, mikä on hyvin mahdollista. Niitä on ihan, te ette edes usko kuinka paljon sellaisia on matkan varrella nähty. Ja jos sanotaan, että sä oot myöhään lähtenyt mukaan, että sä oot halunnut olla varma siitä, että se kolikko oikeasti lähtee ja otat tuolta ylimmästä viivasta kiinni, niin se on voit 500 pinnaa. Et jos sieltä tulee se veivi 2, sitten nyt kun katsellaan tätä kolikkoa, niin me huomataan, että täällä on alkanut volme nousee. Eli volmeen suunta on ihan selvästi täältä lähtenyt. Ja
Molemmin suuntaan on voittosuhteesta. Se ei ole mitään erityisesti, ja täälläkin viimeinen palkki on punainen, mutta kuitenkin. Siis se oli ihan selvästi tapahtuma nousussa. Tämä on jostain syystä ollut kuolleena pitkän aikaa täällä. Pitkän aikaa, mitä nyt voi pitkäksi ajaksi sanoa, 7-9, 7 jonnekin puolikymmenen. Ei se nyt kovin paljon ole, mutta kuitenkin. Nämä voi joskus yllättää. Näistä voi tulla ihan pienellä rahalla ihan mukavia voittoja, että jos ajatellaan, että palataan jollakin 0,2 pelillä Solanassa, on 60 € per peli, siitä pannaan 500 pinnaa, niin siitä on tullut 300 € kaverit. Siinä on 2 miehen päiväpalkka. Oletetaan nyt kuitenkin, ettei se nyt kaikki kolikot aina hyppää sieltä 50 tai 30 jonnekin miljoonaa, mutta kyllähän niitä tapahtuu. Tämähän nyt ei olla puhutavasta kuin jostain 500 miljoonasta. Nämä on ihan, varsinkin Pompa-fanilla julkaistut kolikot, niin käy helposti 1 miljoonassa tai 3 miljoonassa. Mitkä on sitten helppoja juttuja käydä katsomasta Contract Adresse. Tämäkin on Pomp-fanin kolikko. Käydään sitä Pompa-fania myöhemmin sitten lisää. Tällaisissa kolikoissa, kun ne on vähän vanhempia ja täällä on vähän enemmän volumea, niin ei ole varsinaisesti mikään kiire. Voi keskittyä tutkimaan kaiken näköistä täältä kolikoista, sosiaalisia tilejä ja voi käydä katsoa web-sivua ja nämä on Nolana Kätti, kissat menestyy hyvin, kaikki eläimet, koirat, kissat, sammakot, mitä niitä nyt kaikkia on, niin menestyy nykypäivänä aika hyvin. Sitten on Twitteri, ja Twitteri, tai nettisivu ja Twitteri on tärkeimpiä. Sitten täällä voi käydä katsomassa, että kuinka hyvin se on tehty ja kuinka paljon siellä on tekstiä ja kuinka paljon siellä on seuraajia. Että jos siellä on 35 000 seuraajaa jollakin kolikolla tai ryhmällä, niin tiedätte, että on sitten aika vakaata se koliko elämä sieltä. Täällä on sitten taas, katsotte tätä kolikkoa, täällä on Herran Jumala 16 miljoonaa. Voidaan zoomata vaan kauemmas. Täällä on kolikko noussut. Tää on kivennyt 16 miljoonaa ja niin kuin näkyy, niin se tekee tänne jotain sidewaysia. Eli se varmistaa täällä ylhäällä olemisen. Saattaa olla tietysti aina, että se kolikko lähtee täältä ylhäältäkin tämmöisen suoran kaistalle, niin tekee yhtäkkiä tipumaan alaspäin. Mutta todennäköisyys, että se lähtee alaspäin, on se, että se olisi mennyt täältä. Yleensä se menee sitä jotain pientä tällaista nyppylää ja se lähtee alaspäin. Mutta jos se jää tänne tai niin täältä alkaen tänne paikalle laskee, niin todennäköisyys, että se lähtee alas, menee koko ajan pienemmäksi. Ja jos se jää tänne ylös, niin se varmaan jossain vaiheessa laittaa pikkuhiljaa kurviutuu ylöspäin, koska volume. Täällä on nyt hyvin vähän volumea. Luultavasti tää on joku amerikkalainen kolikko ja ilta tulossa ja päivä vaihtuu Kiinaan, niin amerikkalaiset on hylännyt vitsinsä ajatella, että no ei mitään, että me näytetään rahat tonne sisällä. Niitä voi sitten tarkistella. Kaiken näköisiä. Käydä näitä läpi ja käydä Telegramissa ja vähän lukea niitä ja käydä katsoa vähän. Täällä on 8000 holdaajaa ja se on aika paljon. Sitten voidaan katsoa vähän top tradereista, että mitä täällä on tehty rahoja. Täällä on joku lyönyt 30 donitsia sisälle ja ottanut 50 donitsia pihalle, 18 tonnia. Ei ole mitään kovin suuria voittoa listassa, mitään ihan hervottomia 5-numeroisia, 6-numeroisia. Mutta eipä voi, no voisi olla 16 miljoonaa kolikkoa. Mutta kuitenkin, näitä on aivan tolkuttomasti näitä kolikoita. Ja Wave 1, Wave 2, 3 ei ole lähtenyt. Voi olla, että lähtee. Se riippuu taas markkinoinnista. Mutta taas
sitten näyttää siltä, että meillä on taas sellainen kolikko, mikä ei ole tehnyt yhtään mitään. Mutta nyt kun me suurennetaan näitä kuvia täältä vähän, ja kun ollaan täällä kryptomaailmassa, niin käydään taas katsomassa, että mitä helvettiä täällä on tapahtunut. Mitä nämä kaikki tarkoittaa? No, käydään katsomassa. Täällä on taas, no, täällä on 100 pinnaa. Täällä on melkein 100 pinnaa. Se on ihan siis, ja jos te nyt katsotte tätä kolikkoa, niin tää on ihan kuoleva kolikko. Ei täällä tapahdu yhtään mitään enää. Se on kuitenkin mahdollisuus ulottaa tää 1x. Jos sä käy testaamassa täällä, niin 3x, 5x. Nämä on ihan lapsellisen helppoja. Näitä on ihan siis aivan loputtomasti. Ei tässä ole niinku mitään tolkkua. Aikaa tää vie, täytyy opiskella. Täällä on siis, jos nyt katselette näitä prosentteja, nämä on ihan realistisia. 23% 5 minuutissa. Nyt se on hyvä, traderit tekee sen verran viikossa. Okei, ne pelaa isommilla peleillä, mutta kuitenkin 6 tunnissa 500 pinnaa. Ja ihan siis, katsokaa vähän. Täältä kun tullaan tämmönen kolikko, ollaan käyty täällä alhaalla, olisi voinut hypätä täällä mukaan. Se on ihan todennäköistä. Ja sit sä oot asettanut sulle stop lossit ja kaikki mahdolliset klipun klaat sinne. Sulla on varmaan 130 pinnaa tossa. Ja jos ajatellaan, että sä oot pistänyt tonne vähän aikaisemmin, kun kaikki muut ottaa voittaa kotiin, että jos se käy tuolla ylhäällä, niin sä oot myynyt stop lossin, ei stop lossin, kun take profitin tonne, niin katsokaa, siellä on helppo 200 pinnaa. Tästä nyt näkee, että täällä on niillä jaotulosvolumea, että tää on ihan alle karkkien natsillista täältä torilta. Tää on tällaista kontekstia. Tätä tulee paljon. Mä lupaan kertoa kaikenlaisia uusia ohjelmia ja tuoda markkinoilta vähän uutta tietämystä suomen kielellä. Sitä näyttää olevan aika vähän täällä. Jos sä tykkää tämmöisestä kontekstista, analyysistä ja haluat tietää lisää, pistä kanava tilaukseen ja pistä tykkäämiseen ja sieltä kello päälle, niin saat aina kun tulee uusi video, niin saat sit matskut heti ensin enässä. Varmaan jonkun verran on tulossa kyllä. Ei mitään. Hyviä joulun odotuksia ja toivottavasti kaikki pärjätään vielä paukkupakkasella.